Muutamaa rajo jätkä. Sitten nää painaa tonnin. Eihän pääse vittu monta. Torpa kiinni, missä mun rekordi? Jätkän kypärä on aika tikas. Hei, tuokaa ne rekordit. Rekordit! Eagle. Vittu, meikällä on aika hyvä. Ei vittu, ei tää lähde pois. Mä enää koko loppuelämän tää suksia. Ei saa. Kyllä siellä on tää naista. Perkele! Eikä saa nauraa! Kato kun ihana koira siellä kaksi. No niin, sehän tuli. Onnistakaa Pauli! Nyt meni! Ai Pauli! Vittu ei uskotaan sinne. No, siinä on parasti. No, silloin Pia, kun se on nyt ihan Salomonen. Moi moi, olen urheilullinen. Anna tulla. Tiedätkö, tie tuli sit samalla tavalla kuin tää. Kato Jaani. Kypärän pakko on siis kun mopolla ajaessa tässäkin lajissa. Ja Tumppi on se, joka aloittaa tämän kilpailun. Näin on ilmoitettu, että Tumppi on valmiina tulemaan. Täällä jo vanitetaan tiukasti Tumpista kuvia. Saadaan muistot sitten albumin. Ja nyt kansa voi valmistautua ja kannustaa, sillä Tumppi on valmiina. Ja näin lähtee. Loistava Ei tää on epä. Alko pitkä! Vittu läpsi munon! Vittu pohja helvetti! Ei tällaista. Ja Levola tulee nokalle, hyppää ja ponnistaa. Miten mä lähden tää on hyvä? Ei teillä sanoa, kun ei näe tuonne asti, mutta Nieminen on kuitenkin tulossa. Sukunimi velvoittaa jo todellakin pitkiin hyppyyn ja näin se lähtee. Knaisselin tiimistä näkyy myös hyppää. No ei oo ihan samalla. Ei tää on väärää. Vastaan. Ja hän ei edes kaatunut tuolla loppupysähdyksessä. Eli siinä oli todella tyylikäs 4. hyppy tähän kilpailuun. Ja nyt tulee 5. hyppää, vaikka hänellä onkin näkyy olla lappukin, jossa 10 kopin sponssaama mies. Hänellä on myös hyppylasit, eli mies on täysin ammattilainen. Saa nähdä, miten nämä Monton olympiasäännöt tähän suhtautuvat, kun ammattilaiset ovat hyppäämään mukaan. Mutta miehen nimi, kun saataisiin vielä tänne, niin tiedettäisiin kuka hyppää. Ja Rissasen Olli on tuo, jolla on vehkeitä on viimeisen päällä. Ja näin, viimeiset keskittymiset, lähtöasento, hivenen vielä siteitä tiukataan, jotta saadaan tuntumaa
Ja näin lähtee vauhtiin. Siellä tulee punaiset sukset Vilkon. Ja loistaa ponnistus tasolla. Jumalauta, se vetää toisen jutturin vielä. Atomikin tallissa näyttää hyppäävän. Niin varovasti laski mäkeäkin, tässä on vauhti. Niin viimeiset yleisön otot. Ja nyt tää tulee. Tää lunta roikkuu siellä. Se me vähän ohi. Suksiliirasto Tää? meni tuolla. Niin, just hyviä tyyrit. Sitten vähän kun katsotaan. Mies, ja ponnistus on loistava. Yritti niin pirus painon tasoinen, niin naama meni nenään. Loistava ponnistus. Vähän sykset hakee latua, mutta näin tulee ja näin tulee ponnistaa ja Se on vaikea toi ylä. ponnistus nokauttaa. Jälleen Mirko tuossa alas keskittyy ja katsoo. Päätyy, mutta ei. Nimittäin saattaa olla, että tuolla Lujalahdellakin on joku. Laadulla tulee ponnistaa. Ponnistaa, noin se aukeaa. Sykset lepottaa pikkusen, jotta tulee asettaa maasta, mutta aikaa. Mitä lähtee kuitenkin he, joka vetää kohtuullisen mittaisen mikin. Alas tulee loistava ponnistus. Kari lähtee liikkeelle. Nythän sylkkeästi pysyy pottinsa kosketusta. Valmissa, sieltä tulee aseteen hyvä ponnistus. No niin, ja sieltä lähtee hyppää 14. Kalle Maisteri tulee nokalle ponnistaa. Vee auke! Tommikit jalossa tulee ponnistaa ja nää menee kunnolle ja valitettavasti kaatuu. Mut vittu tää ylä... Ylä paukkui! Ei mut vittu tää ylätalon rinne, se on ihan älytön. Siinä ei latu ollenkaan, se on ihan pyöreä. Pitää se... Oli se... Eihän